Yritysjohtajalla saattaa olla päässään mielikuva, että strategia toteutetaan projekteilla. Tämä on totta, mutta vain osittain. Kun on kyse työläistä strategian käännöksistä, on projektointi hyväksi. Silloin täsmennetään tavoite, välietapit ja kaikkein tärkeimpänä vapautetaan tarvittavat resurssit työhön. Kuitenkin kaikissa strategian reivauksissa tarvitaan myös nopeammin toteutettavia quick-winejä, tiimien omia työtapojen päivityksiä. Jos näitä odotetaan outputtina vain projekteista, kestää kauan ennen kuin mitään tapahtuu. Hyvä best practice on pyytää tiimit kirjoittamaan sivun tarinan, mitä strategia tarkoittaa meillä. Kun tiimi yhdessä kirjoittaa oman strategiatarinan ihan tekstiksi, asia aukeaa taatusti. Huomataan myös, jos ei ymmärretä. Tiimin strategiatarinaksi on hieno ja yksinkertainen harjoitus. Suosittelemme.